Ja tänään Öman opettaa teille brieflipin. Kiitos Mongo ja Juva pyynnöstä. Mä laitan linkki teidän kanavaan tuohon alas. Ja tää on vasta mun toinen opetusvideo suomeksi. Jos ette ole nähnyt eikä ettekä vielä osaa Decaden, niin käykää sitä tsiikaamassa. Mä laitan linkki johonkin. Päivän aiheeseen, eli brieflippi, ei olekaan mikään juustoflippi, vaan sitä lausutaan brieflips, koska sen keksijä on nimeltään Brian Boston. Me ollaan muuten Brianin kanssa melkein sama ikäisiä, kuten myös Emmi. Olisinpa itse keksinyt brieflipin joskus 20 vuotta sitten, niin olisi ehkä sunflippi, eikä brieflippi. No, mikä se brieflippi sit on? Briefly on overhead-temppu, eli lähtee dekki sun pään yläpuolelle, tai ainakin lähtee skuutti ympäri. Ja brieflippi on semmoinen, että se lähtee eteenpäin ja siitä ylös ja kierrot ympäri. Yes. Mitä itse tekniikkaan tulee, miten se tehdään, mulla kesti tosi kauan tajuta se, että mitä mä teen mun jaloilla. Ja vastaus siihen oli, että ei mitään. Tai ei juurikaan mitään. Jos väkisin haluaa jotain tehdä jaloilla, niin voi hiukan työntää skuutti eteenpäin tai sivulle. Mut tärkeintä on saada jalat pois dekistä. Tärkein osuus on pyöritys käsillä. Eli se koko pyöritys lähtee käsiliikkeestä. Ja aloitetaan sillä, että käännetään tanko niin, että on tanko samansuuntaisesti dekin kanssa. Jos teet kaareen, niin lähdet luultavasti suoraan eteenpäin ja lähtee tankokin siitä suoraan eteenpäin heti kun sä oot päässyt ilmaan. Jos teet brie suoraan, niin saattaa olla helpompaa kääntyä just ennen hyppyä vähän vasemmalle tai oikealle, jos on goofy. Niin siinä tapauksessa niin täytyy kääntää vähän ajosuunnan yli tai sen liikkeen yli. Ja kun sä olet kääntynyt, niin sit lähtee se rykäisy siitä. Ja pidät kädet käännettynä melkein ihan loppuun asti. Sitten vasta kun on 3/4 kierroksesta lähtenyt, niin sit käännät takaisin. Ja tosi tärkeä on pitää pyöritys tiukkana, eli käsillä teet mahdollisimman pieni ympyrä. Tosi moni tekee alussa sitä, että heittää tosi laajan pyörityksen ja sit se on vaikea saada takaisin sun alles. Ja yes, jalkojen sijainti. Miten sä laitat jalat dekillä, että sä parhaiten saat sen menemään, niin dekin takaosalle ja aikalain niin, että seisot varpailla dekillä. Sä haluat dekistä pois ja voit hiukan työntää dekki joko vähän sivulle tai eteenpäin. Mutta tärkeintä se, että saat jalat pois dekistä. Jos jää jalat dekille ja sä lähdet repimään, niin aika äkkiä sä lennät sit naamalle. Niin, miten kannattaa lähteä harjoittelemaan? Niin kaiken tärkeintä brieflipissä on käsiliike, niin sitä kannattaa lähteä ihan paikallaan harjoittelemaan. Ei tarvi seistää skuutin päälle. Sä annat hiukan vauhtia skuutille. Ja siitä heti kun etupyörä nousee ilmaan, käännät tanko 90 astetta tai dekisuuntaan ja vedät ympyrä käsillä. Ei kannata lähteä rampille ennen kuin sä hallitset liikettä. Ja mistä rampista sit kannattaa aloittaa, niin suosittelen vahvasti, että lähdet aloittelemaan kaaresta. Itse mä tein eka brieflippi bankkiin, mutta siinä joutuu ponnistamaan enemmän ja kaaressa se on jotenkin vaan paljon luontevampaa, kun se pyöritys lähtee melkein itsestään alkuun. Sä hyppäät hiukan
dekistä ulospäin ja annat skuutti mennä kaartaa ylös, niin siinä on jo ympyrä alku. Yksi asia, jonka kanssa mä tappelin, oli se, etten tehnyt pyöritystä loppuun asti. Helposti se lähtee siinä, kun lähdet sitä harjoittelemaan, seisot paikallaan ja vedet ympyrän, niin sä otat jalalla kiinni. Mutta se pyöritys ei ole ihan loppu siinä vielä, kun sä otat sen kiinni. Jos otat sen tälleen kiinni, kun vedät rampista, niin sun täytyy kätsää se aika aikaisin, että sä saat sen vielä viety toisen jalan alle. Niin täytyy keskittyä siihen, että vetää sen ihan loppuun asti, että se tulee sun alles. Jes! Eiköhän lähdetä hallin puolella. Katsotaan, saanko teille muutaman brieflipin malliksi. Ei ole ehkä täydelliset, mutta saatte varmaan pääperiaatteet kiinni ja pääsette sitten harjoittelemaan itse. No niin, aloitetaan tästä kaaresta. Käydään nopeasti läpi. Lähdet ajamaan ylös, vauhtia sopivasti. Jalat siinä takaosalla ja varpaat tekillä. Hyppäät tästä ylöspäin tai ulospäin. Annan skuutin jatkaa vähän matkaa. Sitten kun nousee eturengas ylös, käännät tankoa ja vedät sitten tiukka kierros. Ja aika itsestään kääntyy sitten dekki, niin silleen se tulee jalkojen alle. Yläkropalla niin sä käännyt vähintään 90 astetta, mielellään vähän enemmän. Puhumatta sen enempää, näytetään. Sitä tuli vielä tässä mieleen, kun mä käänsin kameraa ja siirsin, että suosittelen ehdottomasti aloittamaan siitä teet frontside, eli sun etupuolella. Voit tehdä toisella puolellekin oppobri, jos niin haluaa, mutta se on huomattavasti vaikeampaa saada pyöritys menemään ja sitten catchi tulee myös heel whippinä tavallaan takaisin. Niin huomattavasti helpompaa etupuolella tehdä. No niin, tehdään seuraavaksi semmonen kuin dropin bree, tai bree dropin, kumminpä ei halua sanoa, mutta se tulee kans aika luontevasti, jos ajat rampin reunan suuntaisesti ja lähdet siitä pyörittämään, niin hyvin automaattisesti tai helposti käännyt 90 astetta siinä, kun lähdet vetämään riitä. Ja saat hyvin sen pyörityksen alku siitä, kun työnnät skuutti eteenpäin ja hyppäät ulospäin tai sisäänpäin ramppiin. No niin, pikku vauhti, reunaa pitki, iso onnistus, kroppa tohon suuntaan, pikku työntö, skuutti tohon suuntaan ja sitten kunnon veto, tiukka pyöritys ja jalat yhteen. Tultiin backiin ja tästä se mulla alkoi. Tässä mä tein mun ensimmäinen bree-flippi ikinä. Ja tässä piti muistaa se, että tää täytyy ponnistaa enemmän ylös, ulospäin. Ja ei lähde yhtään luontevasti skuutti pyörimään, vaan täytyy vähän enemmän repiä. Mut kyllä se siitä, kunnon ponnistus vaan. Ja jos sulla on pyöritys hallussa, niin sen nyt. Hei, jos haluat oppia bree suoraan, niin on tämä erinomainen paikka aloittaa. Muistelisin, että joskus näin Raymond Warnerin tekevä ihan puhdas bree-flippi, kun ajoi suoraan eteenpäin. Tarkoittaen, kun seiset hiukan vinossa, skuutti lähtee ihan suoraan eteenpäin, lähtee sun
Kroppa pitkin. Tulee takaisin. Mutta se on paljon yleisempää, että tehdään hiukan vinoa. Käännytään vähän ja vedetään tuonne sun edessä niin ajosuunnassa. Sun edessä ajosuunnassa. Jep. Eli ihan puhdas bree, mutta tää on luonteva pyörittää hiukan sivulle. Joo. Eli tosta hyvä aloittaa. Vedetään tosta reunasta. Siirrytään siitä sit seuraavaan. Eli kaaren reunasta, bree suoraan. Seuraavaksi helpoin, jos haluaa bree suoraan harjoitella, on cornerista. Cornerista on hyvä harjoitella, sillä on aika helppo ajaa silleen skuutti, ajaa hiukan ylöspäin cornerin suuntaan ja sä hyppäät hiukan alaspäin. Skuutti lähtee sinne sivulle. Se on kuitenkin sun rinnan etupuolella, jos katsotaan linja tälleen, niin siitä se sitten lähtee pyörimään sinne sun eteen. Mulla tuli jo hiukan hiki, niin tähän on hyvä lopettaa. Toivottavasti tästä on jotain helppiä teille. Onnea matkaan!